Mä oon Karla ja mä asun tällä hetkellä Lahdessa. Suunnittelijana mä tykkään inspiroitua materiaaleista ja sitten mä tykkään leikitellä vastakohdilla esim. Niinku feminiinisen ja maskuliinisen kanssa samassa asussa tai sitten ehkä mallistossa mittasuhteilla. Onks joku tosi kireätä vai ihan sairaan löysää? Onko siinä funktionaalisuutta enää vai voiko sen lisätä siihen? Semmoisia juttuja. Oota, mä en sano tätä ekaa juttua, mikä mulle tuli mieleen. Mistä mä saan inspiraatiota? Pinterest. Älä laita tuota. Riippuu, että jos on joku niinku aihe, mistä haluaa kertoa. Mutta jos ei ole, niin sit varmaan semmoinen, mikä tuntuu niinku ajankohtaiselta itselle. Mitä mä haluan tehdä valmistumisen jälkeen? Mä haluan olla Vokuen päätoimittaja. Opparissa tutkin voimutuksen vaikutuksia streetwear-malliston suunnittelussa ja valmistamisessa.